Hyvää huomenta. Pörssissä on löyty ilmoja pihalle kasvuyhtiöihin mieltyneiden sijoittajien salkuista. Toissa viikolla Fedin joulukuun kokouksen pöytäkirjat tulivat julkisiksi. Tiesimme jo aiemmin, että Fed aikoo kiristää rahapolitiikkaa aiottua nopeammin. Sävy itse kokouksessa oli kuitenkin vielä aggressiivisempi. Fedin jäsenet keskustelevat mahdollisuudesta hyvinkin räväkkään keskuspankin taseen alasajoon ja nopeampi sarjaisiin koron nostoihin. Fed näkee, että taseen surkastaminen voisi alkaa jo pian ensimmäisen koronnoston jälkeen. Viimeksihän aikaväli oli 2 vuotta ja nyt kiristys tapahtuu osakkeiden kollektiivisesti huidellessa lähes ennätyskallilla kertoimilla. Kun miettii näitä kaikkia ylilyöntejä spakeista vetypumppuihin ja buntsibum-tekno-osakkeisiin viime vuosina, ei ihme, että markkinalla on iskenyt pieni vatsakramppi. Erityisesti kalliiden kasvuosakkeiden kassavirrat ovat jossain kaukana epävarmassa tulevaisuudessa ja rahapolitiikan kiristysnäkymät eivät varsinaisesti ole helpottaneet hapokasta sentimenttiä. Vaikka olemme edelleen indeksitasolla suhteellisen lähellä kurssihuippuja, on useissa pienemmissä kasvuyhtiöissä meneillään oikea karhumarkkina. Parhaiten tämä tiivistyy hypeosakkeiden multihuipentumaan ARK-ETF:ään, joka uppoaa vauhdilla. NS-perinteisen talouden kivijalka eli Buffettin Berkshire Hathaway on nyt tuottanut koronapohjista melkein yhtä hyvin kuin tämä rypäs uuden talouden lupauksia. Myös esimerkiksi meidän kotipörssin yhteisösuosikki amerikkalaisella arvostuskertoimilla varustettu Qt on saanut vihdoin lunta tupaa oikein kunnolla. Markkinoilla muhistaan arvosijoittamisen paluusta ja korkeasta inflaatiosta sekä korkojen noususta nyt tosissaan. Kontraaminen on vaarallista, mutta nostetaan toinenkin näkemys Esfradille virkistyksen nimissä. En suinkaan keksinyt tätä itse, vaan poimin muutamia nostoja Nordean entisen ekonomistin Andreaksen kommenteista Alffin makroblogissa. Voi olla, että luonteeltaan räjähdysmäisesti leviävä Omikron, jonka suvaitsen itsekin potea viime viikolla, on pandemian huipennus, minkä jälkeen tämä vitsaus toittuu endeemiseksi arkivirukseksi. Se olisi avain talouden normalisoitumiseen ja ylikuumentuneen talouden tasapainottumiseen, kun pullonkauloja saadaan auki ja lisää työvoimaa sorvin ääreen kodeistaan. Kulutus voisi hakeutua taas palveluiden ääreen tavaroiden sijaan. Monet sijoittajat vaikuttavat odottavan korkojen nousun jatkuvan, mutta itse asiassa kun edellisenä kertoina Fedin kvantitatiivinen elvytysohjelma loppui, niin korot lähtivät mörnimään, huomauttaa Andreas. Jos mietitään suhteellista muutosta, sekä talouskasvu että inflaatio menettää puhtiaan vuoden mittaan, koska vertailukäysi käy vaikeaksi. Keskeisten talouksien luottoimpulssit viittaavat myös talouden jäähtymiseen kuluvana vuotena. Fed kyllä kiristää rahapolitiikkaansa, kun pitää näyttää poliitikoille ja kansalle, että jotain tehdään, mutta alati kiristyvässä vastatuulessa. Hidastuva talouskasvu tekisi kasvuosakkeista taas niukkuushyödykkeitä sijoittajien silmissä. Täytyy näin henkilökohtaisena yleishuomiona todeta, että viime syksynä pörssi meinasi muuttaa tuperruttavan tylsäksi loputtomien määrän nousupäiviä seuratessa toisiaan, mutta pitkästä aikaa tämä harrastus on taas kutkuttavan mielenkiintoinen. Lappuja putoaa vauhdilla alas, mikä tuo enemmän valinnanvaraa kaltaiselleni osakkeiden nettoostajalle. Huomautettakoon, että tuloskausi jysähtää käyntiin juurikin nyt ja se saattaa viedä sijoittajan huomioon taas yhtiöiden fundamentteihin ja tuloskasvuun. Kiinan talouskasvu hidastui odotetusti vuoden lopulla. Maan talous on kasvanut voimakkaasti muun maailman kysynnän, eli viennin, avulla, mutta nyt velkavuoren sulattelu, energian hinnat, ikuinen ongelmakohta eli heikko kotimainen kysyntä sekä kommunistipuolueen uusi harrastussorsia teknosektoria ovat kuin lyijypainoja kiinalaisen talouskasvun pikajuoksijan lenkkareissa. Mainittakoon myös, että maan tuottajahintojen nousu näyttää taittuvan, mikä jatkuessaan voisi viedä kaivattua deflaation tuoksua muualle maailmaan. Puhutaan tällä videolla Helsingin pörssin korkeimmista osinkotuotoista, mutta tuon myös keskustelun toisen kulman eli yhtiöiden muut vaihtoehdot allokoida pääomaansa. Kiitos tässä vaiheessa videon katsomisesta, muista laittaa peukkoa ylös ja kommentoida, jos opit jotain uutta ja viihdyit. Otan oikeuden sortua osakepopulismiin ainakin kerran vuodessa ja tehkäämme se puhumalla Helsingin pörssin korkeimmista osinkotuotoista. Puhun tästä osakepopulismina siksi, että edelleen monille sijoittajille korkea osinkotuotto on kuin psykologinen koukku, joka saa otteen syvältä alitajunnasta. Osinkokeskustelulla on vaarana degeneroitua assetukortin bonusten jahtaamisen tasolle, kun huomio lipsahtaa vain osinkotuottoon. Osingot ovat sijoittajan palkka, mutta ne eivät ilmesty tyhjästä. Näiden varoitusten jälkeen varautukaa listaan pörssin parhaista osingon maksajista. Koska varteessa pyritään älykkääseen ja opettavaisen sisältöön, en tyydy pelkkään listaamiseen, vaan käydään läpi muutamia seikkoja osingoista ensin läpi. Pörssiyhtiöt ovat entiteettejä, jotka yleensä pyrkivät osakkeen omistajien voittoon maksimoimiseen pitkässä juoksussa. Tämä tapahtuu toivottavasti unohtamatta muita sidosryhmiä, kuten asiakkaat, kumppanit
ja työntekijät tai ympäristö. Yhtiöt myyvät tavaroita ja palveluita, joista saadaan liikevaihtoa. Näiden tuottamiseen menee kuluja, kun pitää hankkia materiaaleja, mistä valmistaa, ja maksaa palkkaa työntekijöille, jotka valmistavat tai tuottavat palvelut. Ihanteellinen tilanne on, että liikevaihto on mahdollisimman paljon suurempi kuin liiketoiminnan kulut. Sitten yhtiöiden kassaan kilahtaa enemmän rahaa kuin sieltä valuu ulos. Mitä kaikkea tällä massilla oikein voi tehdä? Lähes kaikkien yritysten on pakko investoida ainakin vähän liiketoimintaansa, jotta se pysyisi edes paikallaan. Laitteet kuluvat ja niitä pitää uusia. Softakehitystä ei voi lopettaa seinään, vaan kyllä niitä koodareita tarvitaan päivästä toiseen. Asiakaskatoa on aina, joten ainakin vähän pitää hankkia myös uusia asiakkaita tilalle. Jos pörssiyhtiö haluaa kasvaa nopeasti, kuten moni meidän yhtiöistä nykyään haluaa, niin liiketoimintaanhan pitää investoida vielä suurempi osa tai jopa koko kassavirta takaisin. Investointien lisäksi pörssiyhtiöt voivat käyttää kassavirtaa velkojen lyhentämiseen tai ns. Sotakassan rakentamiseen yritysostoja varten. Suurista pörssiyhtiöistä esimerkiksi UPM on käyttänyt vuolasta kassavirtaansa osin taseen vahvistamiseen viimeisen vuosikymmenen. Näiden prioriteettien jälkeen pörssiyhtiöt pohtivat, miten ne voisivat palkita omistajien eli jakaa voittoa ulos. Huomatkaa siis, että osingot ovat tosiaan seuraus hyvästä ja menestyvästä liiketoiminnasta. Ne eivät ilmesty tyhjästä lahjana omistajien taskuun. Korkeiden osinkotuottojen hintana onkin usein liiketoiminnan hidas kasvu, koska silloin taas ei ole varaa investoida niihin kasvuhankkeisiin. Voitonjakomuotona pörssiyhtiöt voivat ostaa ja mitätöidä myös omia osakkeita. Kun osakekanta kutistuu, niin osakekohtaiset tunnusluvut, kuten osakekohtainen tulos, paranee olettaen, että ostot tehdään järkevän hintaan omalla rahalla. Suomessa omien osakkeiden ostoja harrastaa tällä hetkellä muun muassa Sampo ja Nordea, mutta käytäntöhän on edelleen suht harvinainen. Omien osakkeiden ostojen ongelmana on, että ne ovat kyllä omistaja-arvoa kasvattavia silloin, kun osakkeita saa halvalla, mutta vähemmän viehkeitä ne on silloin, kun ostetaan omia osakkeita kalliilla. Harmillisesti pörssiyhtiöillä on eniten varaa ostaa omia osakkeita silloin, kun taloudessa menee hyvin ja osakkeet ovat korkealla, ja vähitenhän ne ostaa silloin, kun on meneillään dippi. Näin ainakin jenkkiyhtiöiden perusteella, siellähän tämä käytäntö on todella yleinen. Sitten pääsemme vihdoin osinkoihin. Pörssiyhtiöt voivat maksaa omistajilleen kassastaan osinkoa, joka tippuu verojen lyhentämänä osakkeen omistajan tilille. Monille sijoittajille osingot ovat tärkeitä, sillä niitä voi sijoittaa uudelleen osakkeisiin tai käyttää arkisten menojen pyörittämiseen. Sijoittaminen muuttuu herkästi abstraktiksi lajiksi, missä numerot vilkkuu tietokoneen ruudulla. Osakkeet tuntuvat pelipapereilta, joilla retostellaan Redditissä. Monelle sijoittajalle osinko on konkreettinen käteen jäävä todistus siitä, että omistaa oikeassa maailmassa operoivaa bisnestä. Useat suomalaiset pörssiyhtiöt tasapainoilevat kasvuinvestointien ja osinkojen välillä. Osa rahavirrasta investoidaan, jotta liiketoiminta vähän kasvaa, ja osa rahavirrasta jaetaan omistajien taskuun. Usein alkuvaiheen kasvuyhtiöillä osingot ovat olemattomia tai matalia, koska kasvunäkymät ovat niin herkulliset. Kaikki raha kannattaa laittaa haisemaan investointeihin. Hyviä esimerkkejä tästä on just aiemmin mainittu kotipörssimi Qt, joka ei maksa lainkaan osinkoa. Tai peliyhtiö Remedy, joka muistaa omistajan nimellisellä päälle 10 sentin osingolla. Tai vaikkapa yritysostaja tai hyvä Incap, jonka osinko on yhtä vaatimaton kuin yhtiö Helsingin koppitoimisto. Mutta kypsät, ajan parkkiinnuttamat, hitaan kasvun pörssiyhtiöt voivat maksaa melkein koko tuloksensa ulos osinkoina omistajille. Esimerkiksi hissiteknologiayhtiö Kone voi hyvällä omatunnolla maksaa koko tuloksen omistajille, koska sille ei ole järkeviä investointikohteita näköpiirissä. Monelle pörssiyhtiölle rahojen väkinen investointi takaisin liiketoimintaan voi olla jopa omistaja-arvoa tuhoavaa, koska kaikki kasvuhan ei suinkaan ole kannattavaa. Bisneksiä on myös luonteeltaan todella erilaisia. Osa pörssiyhtiöistä on hyvin pääomaraskaita ja niiden on pakko investoida paljon takaisin liiketoimintaansa, esimerkiksi tuotantolaitosten ja koneiden muodossa. Sitten meillä on Revenion kaltaisia teknovekkuleita, jotka hyvin pääomakeveitä ja voivat kasvaa samaan aikaan nopeasti sekä maksaa osinkoa. Jotkut bisnekset rahoittavat kasvunsa asiakkaiden rahoilla, eli niiden käyttöpääoma on negatiivinen. Esimerkiksi ravintolayhtiö Noho tai Verkkis saavat asiakkailta maksut heti, mutta maksavat tavarantoimittajilleen paljon myöhemmin. Siten ne voivat investoida liiketoimintaan käytännössä asiakkaiden rahoilla ja maksaa kasvupanostuksesta huolimatta osinkoa omistajille. Pitkän alustuksen jälkeen katsotaan niitä osinkotuottoja. Olen kasannut tähän Helsingin pörssin 10 parasta osingonmaksajaa seuraavan parin vuoden osinkotuottojen keskiarvon perusteella Inderesin ennusteen. Monet ovat siis myös tämän kevään parhaita maksajia, mutta halusin ottaa hieman pidemmän vinkkelin taulukkoon. Huomatkaa, että vuoden 2021 osinkoennusteet koskee osinkoja, jotka maksetaan yleensä seuraavana tilivuonna eli tänä vuonna 2022. Kuten kokenut sijoittaja nopeasti huomaa, listalla on paljon finanssipalveluyhtiöitä kuten Taaleri, Titanium, Evli tai säästäjän rakastama Alexandria. Tämä ei ole suinkaan sattumaa. Finanssipalveluyhtiöt tekevät tässä markkinatilanteessa ennätystuloksia. Niiden liiketoimintamallit eivät sido tolkuttomasti pääomaa, koska bisneshän on hoitaa muiden rahoja pääasiassa.
Taaleri myös purkaa aivan ylivahvaa kassaansa, jota se tuskin voisi kokonaan sijoittaa järkevästi liiketoiminnan laajentamiseen. Kiinteistösijoitus- ja palveluyhtiö Investors House on myös divestoinut isosti kiinteistöjä ja maksaa ylisuurta kassaansa ulos omistajille ja silti rahaa jää uusiin kasvuhankkeisiin. Yhtä lailla Sammon tase on yhtiön tarpeisiin ja investointikykyihin nähden liian väkevä Nordea-myyntien jälkeen, minkä takia osinkotuotto on vallan paisunut lähivuosina. Huomatkaa, että monien näiden yhtiöiden todellinen osingonmaksukyky on pitkässä juoksussa vaiveampi sitten, kun ylimääräiset varat on jaettu ulos. Korkea osinkotuotto ei myöskään ole automaattisesti signaali ainutlaatuisesta ostopaikasta. Korkea osinkotuottohan voi kertoa myös markkinan epäluottamuksesta yhtiön kykyyn maksaa osinkoa tai pitää tulostasoaan yllä. Käsittääkseni tällä hetkellä parhaissa osingonmaksajissa ei kylläkään ole tuollaisia osinkomätäpommeja joukossa. Sijoittajan kannattaakin myös huomioida osingonjakosuhde, eli kuinka iso osa tuloksesta jaetaan ulos. Jos jakosuhde lähentelee 100%, voi osinko olla nopeasti leikkausuhan alla. Monet sijoittajat etsivät myös vikkelästi kasvavia osinkoja, vaikka lähtötaso olisi matala. Tässä on lista nopeiten kasvavia osinkoja pörssissä. Olen laskenut osingon kasvun vuosien 2018 ja 2023 väliltä, eli mukana on vähän menneisyyttä sekä tulevaisuuden odotuksia. Huomatkaa, että kasvuprosenttien massiivisuus johtuu usein hyvin matalasta lähtötasosta ja putsasin listalta muutamia yhtiöitä, joilla kasvu on matala lähtötason takia epärealistisen nopeaa. Sen lisäksi listalla on vain firmoja, joiden osingonmaksu ei ole katkennut näinä vuosina. Yhtä kaikki ei liene sattumaa, että näemme edessämme muun muassa Harvian, Admicomin ja Talenomin kaltaisia kasvuyhtiöitä. Jos sijoittaja rakentaa osinkoportfoliota, niin joukkoon voi hyvin sekoittaa Sammon kaltaisia hitaan kasvun osinkotykkejä, mutta toisaalta myös osinkoa nopeasti kasvattavia kasvuyhtiöitä. Tämä ei ole siis suositus, vaan lähinnä huulien välistä lipsautettu ajatus henkilöltä, joka ei itse kylläkään harrasta osinkosijoittamista. Jos haluat itsenäisesti selata osinkotykkejä, suosittelen käyttämään Inderesin osakevertailua. Ja osinkohan ei yksin ole peruste sijoittaa mihinkään yhtiöön, vaan lukekaa sitä analyysiä ensin. Monet noista listan yhtiöistä maksaa reilusti yli 5% osinkoa. Helsingin pörssin osinkotuotto kokonaisuutena, jos haluatte semmoista vertailukohtaa, on heilunut siinä 3-5% välillä viimeisen reilun 10 vuoden ajan. Inderes.fistä löytyy valtava määrä päivityksiä viikon ajalta, muun muassa Ortexista Verkikseen sekä tietysti Marinen Makroa. Emma ja Kaisa starttasivat uuden ajan tasalla sarjan, jossa käydään pörssin relevantteja uutisia läpi parilta viime viikolta. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja nauttikaa hyvistä osinkotuotoista.